Hello, my dolly friends. I try to make a different way this video as usual, and I mean that I speak Finnish and here in the screen should be text in English. It should be easy, but I don't know yet. I try it a little bit few days ago, and I thought that, well, I can try. I don't know if it works, but yeah, we'll see. Here is my baby boy. A heavy baby boy. Little one. Here in Finland is very warm right now. Oh, speak Finnish. Täällä on nyt aika kuumaa ja sen takia mä vaihdan näiden minun vauvojeni vaatteet vähän kevyemmäksi. Niin kuin on itsellänikin tässä ja saman tien näkyy kaikki muutkin. Eli minä olen aika suurikokoinen lady, mutta en välitä siitä. Katsotaan mitä tapahtuu. Näin, mä laitan sen näin, ettei mun tarvitse siinä kauheasti näkyä. Että olisi niin kuin Samuel lähinnä, joka näkyy tässä kuvassa. Vain yksi ihminen on kommentoinut minun muutamaa uutta videota, joten oletan, että tämä kuva on todella huono. En tiedä miksi. En tiedä missä kaikki muut ystävät ovat, mutta en ole tavoittanut heitä. En ole tavoittanut heitä ja ei ole kivaa, kun ei näe muita. Mä voin ehkä yrittää hakea heitä vielä YouTubesta, mutta enpä usko, että heitä löytyy. Ja he ovat varmaan poistaneet minut jo omalta listaltaan, koska olen ollut niin pitkään tekemättä videoita. Ja siinä voi olla monta eri syytä. Ja kuten olen sanonut, en tiedä, tulenko tekemään näitä videoita kovinkaan paljon, mutta silloin kun saan inspiraation, niin saatan tehdäkin. En ole muistanut tehdä puutarhasta yhtään tällaista dia-kuvaa, miksiä. Niin, siitä on vähän vaikea tehdä videota, kun ei ole videokameraa. Kuulostaa varmaan aika kummalliselta tämä suomen kieli.
jotkut, jotka ovat sitten muuttaneet Suomeen ja heidän on ollut pakko oppia suomen kieli, niin he sanovat, että tämä kieli on erittäin vaikeaa. No, en tiedä, voisi ollakin sellaiselle, joka ei ole syntyperäinen suomalainen. Tässä nyt löytyi ihan jees oikein väriset shortsit. Näissä on vihreitä, niin kuin tässä bodyssakin on. Onesie is body in English. All right. It's very good. Aika hyvän näköinen. Minulla on täällä vettä suihkupullossa, koska minulla ei ole enää sitä hiustenhoitoainetta, mitä pitäisi laittaa näille vauvoille päähän hiuksiin ennen kuin alkaa harjata tai kammata. Oh. Ai juon. Hi. Hi, Samuel. Hi. Oi. Tämä ei nyt ole hyvä. Tulee niin paljon vettä. Liikaa. Nyt Samuelalla on ihan märkä tukka. Ja myöskin kasvot on ihan märät. Kuivataan nyt vähän edes, kun tää on niin märkä. No niin. Jos tämä toimii, tämä englanninkielinen tekstitys, niin se olisi kyllä hienoa, koska minun englannin kielen taitoni on aika huono. Vaikka ihmiset sitten kyllä ymmärtää aika paljon, mitä mä yritän sanoa, mutta siitä huolimatta. Heavy head. Yes. Here I am. Here I am. A little fun in his mouth. So cute. Yeah, I like it.
Heel toes. What I do? I speak English. Piti puhua suomea, mutta kun on tottunut aina puhumaan englantia, kun tekee näitä videoita, niin siinä se sitten rupeaa tulemaan niin kuin ihan automaattisesti. Näistä minun vauvoistani, niin omasta mielestäni kaikkein eniten oikean vauvan näköinen ja oloinen on nimenomaan Samuel. Tämäkin on juuri sopivan raskas. Ja kaikin tavoin jotenkin hän on niin vauva. Hänen kätensä ovat nyrkissä. Kieli on siellä näkyvissä. Silmät on niin kuin vähän tuommoiset niin kuin vähän turvoksissa, vähän semmoiset niin kuin oikeastikin vastasyntyneellä vauvalla on se naama, kasvot, semmoiset. Voi että tämä kuva on todella huono. Olen pahoillani, mutta en tiedä mitä pitäisi tehdä. Yritin kaikenlaista tehdä, ettei se olisi näin huono, mutta se vaan on. Okei. Tässä tämä tällä kertaa. Ja minä yritän katsoa, voiko se toimia, että tulee englanninkielinen teksti. Kiitos katselusta. Hei!